Moi bestii! Mä tulin vaan muistuttaa, että hae sun palkkalaskelma sieltä sun nettipankista tai mihin se sulle toimitetaankin ja varmista, että sä saat kaiken, mitä sulle kuuluukin. Voitais käydä yhdessä läpi, mitä rivejä siellä pitää ainakin näkyä. Palkkalaskelmahan sun on aina saatava. Se on työnantajan toimitettava. Muista tää. Ota vaan esille sun palkkalaskelma, työsoppari, työvuorolista ja oman alan TESSI eli työehtosopimus. Katsotaan ne kaksi peruspalkkaa. Sen minimi on muuten määritelty TESSissä. Sen alle ei voi maksaa. Peruspalkkaa on voitu maksaa sulle joko tuntipalkkana tai sitten kuukausipalkkana, jolloin peruspalkka pysyy samana joka kuukausi. Mutta jos sulla on tuntipalkka, sä voit laskea sun oikean peruspalkan työvuorolistan tuntien mukaan. Kerrot vaan sun tuntipalkan työvuorolistan tunneilla. Kannattaa muuten aina pitää kirjaa tunneista, jotta sä voit itse tarkistaa ne, että oot varmasti saanut kaikista tekemistä tunneista palkan. Peruspalkan jälkeen sun palkkalaskelmassa pitäisi näkyä lisät ja mahdolliset ylityökorvaukset. Ainakin palvelualoilla yleisimpiä lisiä on ilta- ja yölisät, sunnuntaina tehty työ ja lisät, joita tulee kirkollisista pyhäpäivistä, joita on esimerkiksi joulu- ja juhannuspäivä. Lisiä voi tulla myös henkilökohtaisesta osaamisesta tai erityisistä vastuista. Kurkkaa nääkin vielä tarkemmin sun oman alan TESSistä, ettei mitään jää puuttuu. Lisäksi palkkalaskelmasta pitäisi näkyä kaikki pakolliset vähennykset, kuten verot ja eläkemaksut, ja esim. Loma-aikana lomakorvaus tai lomapalkka. Palkkalaskelmasta pitää löytyä myös sun muut tiedot, kuten tilinumero ja yhteystiedot. Olihan sun palkkalaskelmassa ainakin nää, eli peruspalkka ja kaikki lisät, mitä sulle kuuluu. Jos jotain oli väärin, pyydä sun työnantajalta heti oikaisua, koska sä ansaitset kaiken ja enemmän. Nähdään taas, bye!